Bö ja tervetuloa Renault 4 kyytiin. Me käytiin tätä autoa ajamassa jo siellä Portugalissa silloin viime kesänäköhän se nyt oli, viime kesä se taisi olla. Ja silloinhan tämä osoittautui oikein mukavaksi autoksi ja nyt ollaan sitten saatu tää tänne Suomen koeajoihin ja katsotaan, että vieläkö ne hyvät fiilikset jatkuu sitten täällä kotimaassa. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Elisa Kotiakku. Varastoi sähköä ja säästä. Käytä sähköä huolettomasti juuri silloin, kun tarvitset. Laske oma säästösi elisa.fi/kotiakku. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Mutta lähdetään nyt tästä ulkonäöstä, joka on kyllä tässä autossa, niin kuin monessa muussakin nyt Renaultin uudessa sähköautossa, aika onnistunut tällainen retrohenkinen ratkaisu. Ja kyllä täytyy sanoa, että jos nyt katsotaan Rellu 5, tämä Renault 4 ja se uusi Twingo, niin on kyllä tosi hienosti onnistuttu tavallaan niin kuin tuomaan se vanha designi päivitettynä tähän päivään. Ja nyt tätäkin autoa kun katsoo sivusta, niin tämä on kyllä sekä niin kuin moderni, ja mä sanoisin, että se tulee aika pitkälti siitä, että tässä on iso pyöräkoko. Eli rengaskoko on riittävän iso, että ei näytä niin kuin hassulta. Sama siinä vitosessa. Rengaskoko on hyvä auton muihin suhteisiin nähden. Eli niin kuin toi kylkiprofiili on tosi kohdallaan. Ja sitten tietysti näitä historiallisia retrofiiliksiä tulee sitten valoista sekä edessä että takana. Ja tuossa kyljessä on vähän tuollaista aaltopeltiä, mitä Renaultissa on ollut silloin aikanaan. Muista oliko siinä 4 sellaista, mutta jossain ranskalaisessa pakettiautossa oli vähän samaa loimusta aaltopeltiä. Voi olla, että menee nyt ihan väärän merkin muisteluksi. Olisiko se ollut Citroenin se aaltopeltin pakettiauto, mutta kuitenkin. Sitten myöskin tavallaan, että on nämä seikkailumuoviton pyöränkaarien ympärillä ihan reilun kokoiset. Sikäli niin kuin huolettomia kilometrejä olisi varmaan tällä autolla luvassa. Ja tässähän on myöskin maavaraa sitten vähän muutama sentti enemmän kuin siinä 5, eli vähän huolettomampi myös siinäkin suhteessa. Ja ihan kunnolliset ovenkahvat löytyy ja noi takavalot on mun mielestä aika kivan näköiset. Ja sitten onko se nyt sitten C-pilarin luona oleva toi takaikkuna, niin siinä on vähän myöskin tätä vanhaa retrohenkiä haettu ja löydetty myöskin. Ehkä pieni kritiikki kohdistuu nyt noihin etuvaloihin. Sikäli niinku ihan hyvä, että ne on tuollaisen yhden ison muovin takana ne ajovalot, että se on hyvin selkeä ja virtaviivainen tai ei ole mitään pieniä koloja, jotka vois kerätä talvella loskaa, mutta toi on ihan pystysuora toi ajovalon kohdalta se muovilasi, ei se siis lasia ole vaan muovia. Ja se kyllä kerää kuraa aika voimakkaasti, että huomasin tuossa kun tulin huonolla säällä tänne, niin ne oli aika lailla kuraantunut nuo ajovalon kohdat. Et jos ne olisi enemmän, niin kuin monessa autossa on hyvin sellaiset suippomaiset, niin silloin se likaantuu paljon huonommin. Et jos ajattelee, että sulla on tällainen vuoren huippu, niin ei se vuoren huippu, niin sinne ei koskaan kerry mitään ylimääräistä. Mutta mitä tasaisemmaksi se vuoren huippu muuttuu ja jos se muuttuu laaksoksi, niin sehän on kaikista pahin keräämään sit esimerkiksi lunta, mutta nyt tässä tapauksessa kuraa, niin aika suora pinta. En tiedä mitä sille pitäisi tehdä, että sen saisi paremmaksi, mutta tämmöisen huomioon nyt tein kuin. Ja takavaloissa on ehkä jotain vibaa, jotkut näkee siinä miniä ja mä taas näen ehkä Fiat 500, 600 fiboja niistä. Mutta joka tapauksessa niin on tää kyllä ilo silmälle, kun tuossa kaupungissakin kattelin, kun tätä kuvailin, että kyllä tää on sellaista silmäkarkkia ja vielä nyt tässä on vähän tällainen pastillivihreä väritys, niin ai että, kyllä silmää lepää tässä autossa. No sitten hypätään tänne sisäkyytiin, niin täällähän on oikeastaan koetaulu ja voisi sanoa melkein, että B-pilariin asti kaikki on samaa kuin Renault 5:ssäkin. Koetaulu on siis ihan identtinen, ohjauspyörät, kaikki nämä on ihan samaa. Tietysti tämä on nyt vähän korkeampi, että sikäli niin kuin päätila on vähän paremmin. Ja penkit on myöskin ihan hyvän tuntuiset, että näissä on aika sopivasti sivuttaistukea. Ja nyt on siis kyseessä Iconic, Comfort Range Iconic on tämä varustetaso. Ja tässä on vähän tällaista
pikkuruutusta kuvioa ja tikkausta ja keinonahkaa, mikä sitten jatkuu myös täällä muualla sisustuksessa. Että ihan tällaisia pirtsakoitahan nämä sisustukset on kaiken kaikkiaan näissä uusissa Renaultissa ollut. Mutta ehkä vähän sellainen perinteisempi, koska täällä on aika paljon fyysisiä painikkeita. Toi lämmityslaitteen ilmastoinnin painikkeet löytyy tästä ihan fyysisinä painikkeina, käsijarrupainike ja löytyy tuolta, mutta sitten tää on kyllä aikamoinen viiksiviidakko tää ohjauspylväs. Et tässä on nyt 4 viikseä kaiken kaikkiaan ja silti ohjauspyörän puolissa on myös paljon painikkeita. No tavallaan hyvä, että ne on tuotu tähän kuljettajan saataville, mutta mulla on kyllä vaikeuksia nyt. Mulla menee sekaisin aina tää vaihdevipu ja pyyhkiöiden viiksi ja sitten vielä tää alimmainen täällä, niin se on sitten toi volumesäätö infotainmentille ja kanavan valinta. Vähän nyt voisi ehkä miettiä, että pärjäisikö 3 tai jopa 2, kun muutkin merkit pystyy siihen. Että vähän tulee mieleen tästä volumepatukasta täällä, että onko nyt vielä niin kuin hyllyt notkeina tällaisia komponentteja, joista pitää päästä eroon. Että ehkä nyt vähän tuntuu liioittelulta sitten nämä kaikki viikset tässä. Että on vähän niin kuin viiksiä on kuin saksalaisella himo-urheilijalla 70-luvulla. Infotainmentin näyttö on tietysti tuossa keskellä ja kuljettajalla on sitten oma näyttö tuolla. Hyvät grafiikat, selkeät niin kuin grafiikat ja myös nuo kuvakkeet. Toi ehkä vähän pieni toi keskinäyttö, että varsinkin tuossa navigointikäytössä niin se sitten tuntuu vähän ahtaalle. Ja tämähän on siis Android Auto, mikä tässä toimii. Ja tietysti sen kartan saa sitten myös tuohon kuskin näytölle. Mutta sitten pieni juttu, vaikuttaa ihan bugilta, mutta täältähän saa valittua näytön kirkkautta, niin se ei toimi se säätö ollenkaan. Mä en saa sitä himmeämmäksi pimeällä varsinkaan. Että tässä on niinku kirkkaus päivällä ja kirkkaus yöllä, niin se ei muutu se kirkkaus mihinkään, vaikka mä säädän tota. Että siinä oli yksi tollanen pikku bugi, tai sitten siinä on joku todella hämärä logiikka, mitä mä en ymmärrä, miten se toimii. Kyllä siinä ehkä pieni ero tuossa kirkkaudessa on, mutta aivan liian pieni. Eihän tosta nyt niinku näe mitään eroa. Ja toi peruutuskamera on kyllä ehkä ihan niinku yksi surkeimmista, mitä on. Niin noin epätarkkaa kameraa en ole kyllä vielä nähnyt missään. Sitten myöskin toi penkin lämmitin on helposti kyllä saatavissa tuosta näytön alareunasta ja täältä tähtipainikkeen taaksekin saa ohjelmoitu, että lämmitykset menee päälle. Sitten tässä on semmoinen automatiikka, että jos apukuskin penkillä ei istu ketään, niin silloin se ei pysy päällä se lämmitys. Siinä pitää sitten istua joku. Tietysti hyvä, että säästetään energiaa, mutta jossain tilanteissa haluaisin pitää esimerkiksi kamerani lämpimänä tuossa penkillä, niin se ei nyt sitten onnistu. No ehkä sitten tämän auton se heikoin lenkki menee ehkä tuohon takapenkin tiloihin. Tähän ehkä ulkoapäin vaikuttaisi, että tämä olisi vähän isommankin luokan auto, mutta kyllä nuo takapenkin tilat on edelleen aika pienet. Että tänne mun taakse, niin nyt kun mulla on tässä kiva asento, niin ei sinne kyllä kukaan mahu istumaan. Jos se Renault 5 oli pieni, niin tää on vähän pidempi, olisiko tässä 7 senttiä enemmän, mutta silti se on kyllä pitkälle ihmiselle aika käyttökelvoton toi takapenkki. Mutta sitten tavaratila on ihan hyvän kokoinen. Nyt tässä autossa on siellä tavaratilan lattian alla on tollainen subwooferi, kun tässä on vähän paremmat äänentoistolaitteet, mutta jos ei sitä olisi, niin sinne menisi ihan kivasti tavaraa sitten sinne lattian allekin. Että sikäli niin kuin tähän hinta koko luokkaan, niin on kyllä ihan hyvä toi tavaratila mun mielestä. No ajettavuudesta, niin tämähän on hyvin pitkälti sama alusta kuin siinä vitosessakin. Vähän pehmeämmäksi säädettynä, mutta silti tää on vielä kuitenkin aika napakka. Et olisi vaikka vieläkin voisi olla vähän pehmeämpi jousitus. Mutta ohjaus on todella täsmällinen. Tää on etuvetonen. Pientä vetelyä on havaittavissa. Ja nyt varsinkin kun on liukasta, niin tietysti se silloin vetelee varsinkin, mutta myös sitten kuivalla asfaltilla. Mutta hyvin toimii alusta. Tässä on kuitenkin aika kehittynyt toi monivarsituenta. Että ottaa nämä isommatkin heitot nyt täällä todella nätisti vastaan. Että ei oikeastaan minkäänlaista epämääräisyyttä noissa pateissa tunnu.
Ja teho löytyy 120 hevosvoimaa siitä pienempi akkusesta ja 150 hevosvoimaa sitten tästä 52 kilowattituntisesta akkuvaihtoehdosta. Ja ihan riittävästi kulkee kyllä näillä eväillä tämäkin auto, että vaikka pikkusen isompi auto kuin se vitonen, niin silti aivan riittävä. Nyt täällä on pikkusen liukasta mustaa jäätä on nyt tie ihan niin kuin valtoimenaan, niin pikkusen täytyy keskittyä tähän ajamiseenkin, ettei mennä tuonne lepikon puolelle. Et ihan sitä dynaamisinta ajamista ei nyt pysty havainnoimaan niin hyvin, kun keli on taas tämmönen livakka. Lyhyet valot tässä on ihan kohtalaiset, mutta nämä pitkät on kyllä aika hengettömät, että ei ihan hirveästi kyllä nosta varsinkin sitten kun toi lampun lasi vähän likaantuu, niin sitten ne on kyllä aika tuikut. Mutta sähköauto-ominaisuudethan on kyllä kohdallaan. Tästä löytyy siis 40 ja 52 kilowattituntiset akut. Ne tehot oli siis 120 ja 150 hevosvoimaa. Pikalatausteho 100 kilowattia ja 11 kilowatin kotilataus. Löytyy akun esilämmitys, mutta valitettavasti se on vaan navigaattorilla. Hyvä kuitenkin, että se on siellä. Mutta se on aina sitten vähän sellaista kikkailua, että nytkin kun mä menen kotiin ja mun pitäisi saada sitten akku ladattua ennen kuin mä menen kotiin pikalaturilla, niin mun pitää huijata sitä navigaattoria, että mä olisin menossa vielä jonnekin kauemmas, että mä saan sen akun sitten lämmitettyä. Ei se nyt paljon vaatisi ohjelmoida se painike, vaikka me ollaankin täällä Pohjoismaissa ne ainoat, jotka tarvii, mutta kun sen on kerran tehnyt, niin sittenhän se on helppo kopioida muihin malleihin. Ja V2L löytyy myöskin ja yhden polkimen ajo löytyy myöskin. Ja se on myös ilmeisesti tulossa vitoseen, mutta ei niihin autoihin, joita on jo toimitettu ja joissa ei ole näitä läpysköjä tämän ratin takana. Eli näillä sitten valitaan tämä One Pedal-toiminto päälle ja se pitää joka ajokerralla sitten valita erikseen. Mutta jos sulle on tullut nyt vitonen tai nelonen, jossa ei ole tätä toimintoa, mutta on läpyskät, niin se luultavasti sit saadaan vielä sinne ohjelmoitua uusissa ohjelmapäivityksissä. Vitoseenkin se on siis tulossa ja se on ihan hyvä, koska kuitenkin moni tykkää siitä ominaisuudesta. Itseni mukaan lukien ja mun mielestä kuluttajalla pitäisi olla aina valinnan vapaus konfata se sitten käyttöön tai ei. Jos ei tykkää, niin ei ole pakko käyttää, mutta jos tykkää, niin sit voi käyttää. Et sähköauto-ominaisuudet on niinku hyvin kohdallaan, että ei ole tingitty oikeastaan mistään, paitsi siitä painikkeesta sille esilämmitykselle, mutta muuten on kyllä aika lailla linjassa kaikki. Mutta sitten ehkä se tärkein ominaisuus tässä on hinta. Hinnat lähtee karvan alle 30 000 eurosta ja silloin se on tietysti sillä pienimmällä akulla ja sitten muutama tonni lisää, niin sitten alkaa saamaan isompaa akkua siihen. Et hinta on kyllä aika maltillinen, kun ottaa huomioon, että tässä saa kuitenkin erittäin hyvän sähköauton ja erittäin kivan auton myöskin. Et jos toi takapenkin pienet, hieman ahtaat tilat pituussuunnassa ei haittaa, niin tässä on kyllä erittäin varten otettava vaihtoehto sitten monenlaiseen käyttöön. Joo, kulutus on ollut nyt tässä noin nollankelien ympärillä, niin siinä 18-19 kilowattituntia sataselle. Ja se on mun mielestä ihan hyvä, koska mulla on taas tullut moottoritieajoakin tässä jonkun verran, niin se on aika maltillinen. Eli semmonen 250-270 kilometriä on silloin tää toimintasäde. Näin syksyllä nollakeleissä. Et se on ihan kohtalainen, että varmaan sitten kesällä pääsee jonkun verran yli 300 kilometriäkin. Et meidän käyttöön tämä esimerkiksi toimisi todella hyvin. Tämä riittää nyt tähän meidän mökkimatkaan ja kun sen saa tehdä vielä lisäkiemuroitakin siinä matkalla. Ja sitten tämä hinta on mun mielestä kuitenkin aika kutsuva, voisi sanoa. Toi pienemmän akun hinta vähän alle 30 000 euroa ja sitten se 52 kilowattisella akulla ja tehokkaammalla moottorilla sitten vähän yli 30 000 ja varustetasosta riippuen. Tämän auton hinta on 36 790 ja sitten siihen on otettu tämä väri ja avustinpaketti ja paremmat stereot ja sähkötoiminen takaluukku, niin tästä tulee 40 270. Se on aika paljon kuitenkin, jos katsoo, että sillä hinta alkaa saamaan sitten jo vähän isomman luokan autojakin, esimerkiksi Skoda Elrockia, niin sitten se meneekin taas jo vähän kinkkisemmäksi se vertailu ja niissä on sitten vähän isompaa akkuakin jo, niin sitten taas se ei ole ehkä kilpailukykyinen, mutta jos nyt niitä varusteita niin arvostaa, niin saa hyvät varusteet.
Ja ajoavustimet on toiminut tosi hyvin, ei ole mitään valitettavaa siitä. Helppo kytkeä päälle ja ei ole mitään rauhattomuuksia havaittu. Mä tässä nyt kyllä mietin, että annanko mä tälle hyvä sähköautoleiman. Ehkä niin kuin pienenä miinuksena nyt vielä se akun esilämmityksen manuaalipainikkeen puuttuminen. Tää mun mielestä jatkaa kivasti Renault Vitosen sellaista ilosta ja positiivista linjaa, niin kyllä mä annan tälle nyt kuitenkin sen hyvä sähköautoleiman. Mun mielestä tää on sen ansainnut ja nyt varsinkin kun täällä on tää yhden polkimen ajo, niin se vielä ehkä tekee sen ratkaisevan liikkeen ja V2L, niin kulutuskin on ollut kuitenkin ihan maltillinen. Tää on hyvä sähköautoleima tälle. Eli käypäs kokeilemassa itse ja toteamassa, että mitä mieltä sä oot Renault 4. Voisiko tässä olla teidän perheelle sopiva kulkine? Hinta on kuitenkin kohtuullisen maltillinen. Tässä on aika paljon vastinetta rahalle, jos nyt ajattelet, että sen noin 30 tonnia menee tähän, niin saa ihan hyvän sähköauton ja kivan auton. Käy kommentoimassa, mitä tykkäsit. Käy myös tykkäämässä videosta ja käy tilaamassa kanava, jos on vielä tilannut ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Pöi pöi! Ei tää valitettavasti ollut sitä V2L-adapteria, mutta kyllä se tässäkin toimii, kun se toimi siinä Rellu Vitosessakin. Ja katselin myös tuonne Frankin alle, niin ei siellä ollut mitään tavaratilaa, että siellä on vaan tekniikkaa. Että kaikki tavaratila on sitten tuolla takana. Sitten tässä oli yksi kans semmonen outo juttu tässä infotainmentissa. Nyt se toimii taas, mutta täältä kun volumea paino tästä plussalle tai miinukselle, niin se aina sääti vaan tuommoista mikrofonin volumea. Mä en tiedä, miten se saataisiin niin kuin vaihdettua sitten tähän äänentoiston volumeen. Täällä on puhelimen, navigoinnin ja mikrofonin volume. Nyt se toimii siis sen jälkeen, kun mä käynnistin auton uudestaan, niin sitten se alkoi taas toimia. Mutta vähän tällaisia mystisiä juttuja välillä tässä infotainmentissa. Ja kävin tuossa latailemassakin tuossa Kiviksen ABC:llä ja ei sieltä kyllä nyt mitään ihan huipputehoja tullut, olisiko 70 ollut maksimi, mutta en kyllä saanut tätä lämmittämäänkään, tosin oli aika lyhyt matka, mutta odotin kyllä, että olisi vähän noussut paremmin, mutta ehkä tarvii sitten vähän pidemmän lämmityksen, tai varmasti tarvii. Mutta puolesta tunnissa tuli siitä 30 sinne melkein 90. Sehän on kyllä ihan hyvä, että puolesta tunnissa taas saa 200 kilometriä lisää toimintamatkaa. Joo, ja sitten tässä oli myös tämmönen My Perso-painike tuolla ratin vasemmalla puolella, josta saa tällaisen oman profiilin näille ajoavustimille ja hälytyksille. Eli 2 painalluksella saa sitten halutessaan esimerkiksi noin ylinopeusvaroitukset pois päältä. Se on ihan hyvä toiminto kyllä.